se on sitten tää alkuvuosi tässä. Aika siisti kesäpäivä, tosin tänään on vähän vilpunen. Ja joo, tosiaan tänään loppu ensimmäinen vuosi lentokoneasennuksen kaksoistutkintoa. Nyt mennään Pyynikin näkötornille ja munkkikahville opettajan ja muiden oppilaiden kanssa. Honda on aika tylsä pyörä, mutta kyllä se on todella hyvä. Ja joo, piti siihen video alkuun sanoa, että miksi mä ajelen tällä kaverin Shepardilla, niin on se, että apikalla on viittinyt lähteä nyt, kun takalaakereita pitää vähän vaihella. No niin. Joo, nyt sit kesäloma. 2,5 kuukautta. Siinä ensimmäinen lukuvuosi lentokoneasennuksen kaksoistutkintoon ja yllättävän nopeasti meni vuosi. Ehkä se oli, kyllä se oli kuitenkin, vaikka paljon istumista oli, niin kyllä se silti oli paljon mielekkäämpi koulu kuin peruskoulu, niin sen takia se menivät aika nopeasti. Ei tässä varmaan muuta. Todella siisti fiilis, kun yhtäkkiä tuntui talvella, että tämä koulu ei lopu niin kuin ikinä tämä lukuvuosi, mutta nyt se onkin naps ja se loppu. Mutta juu. Kiitos kaikille tähän asti mukana olleille. Mä jatkan vielä videoiden tekoa, varmaan kesällä tulee ehkä enemmän videoita, mitä yleensä tulee, saa nähdä. Mutta juu, jos tosiaan kiinnostaa videot, niin pistä kanava tilaukseen, seuraa mua Instagramissa nimellä Juhis Racing, ja tykkää videosta, ja jaa vaikka WhatsAppissa kaverille, jos siltä tuntuu. Juu, me nähtäis ensi videossa, eli se olisi tältä erää näihin kuviin, näihin tunneihin. Mä menen syömään vähän jätskiä ja fiilistelee.